Parhaat nettikasinot ja bonukset löydät osoitteesta casinoprofessor.com. Tervetuloa katsojat Casinoproffan uuden videon pariin. Tänään esittelyssä Kasmio Casino. Mennään katsoa vähän. Mä tänne 60 pistin sisälle 50% talletusbonuksella, mikä mulla täällä oli näemmä. Mä oon pelannut täällä aikaisemminkin kyllä, mutta tehdään tästä nyt vähän esittely. Uusia pelejä näkyy tästä heti. Real Rush 2, jota Naps tykkää pelata aika paljon. Da Vinci, Mystery, Superlines, eli kirjapelejä. Ice Wolf, josta striimin aikana viimeksi napsahti vähän isompaa voittoa. Take the Bank, aivan uusi peli. 9K Yeti, ei koskaan kuullutkaan tuommoista. Millionaire Mystery Boxi. Dynamite Riches, Aladdin and the Sorcerer, pelattiin viimeksi. Ozzy Osbourne löytyy täältä. Sitä ei nyt voi tähän pelata, kun meillä on nämä YouTube-copyright-hommat tulee kohta päälle sitten, jos pelailee sitä. Mutta tuolla oikeassa ylälaidassa on tuollainen, no täältä löytyy pelit. Mitäs täältä löytyy? Onko täällä, onhan täällä aikamoinen määrä pelejä. Uudet pelit on siinä heti kaikki listattuna. No, kolikkopeleihin täytyy toisen kerran klikata, niin se avaa sen. Suosikkiimme Book of Dead yllättäen suosikkina Dead or Alive 2 kanssa. Kaikki pelit siitä lähtee. Kyllähän täällä aika paljon pelejä näyttäisi olevan täälläkin. Melkoista määrää. Onhan täällä hyvä määrä. Ajattelin ottaa tätä uusista peleistä nyt tuon Big Bounty Bill -nimisen lännen teemaisen pelin aloituspeliksi tälle videolle. Relax Gamingin setillä mennään. Sheriffin Office. No niin, siitä se lähtee. Panosvaihtoehtoina on €0, €0, €0, €0, €0, €0, €0. Ehkä nyt ei ihan niin hirveän isoa panostaa tätä 90. 1024 tapaa voittaa. Sitten varmaan nuo aukeaa tuolta jotenkin jossain välissä. Uusi peli, niin ne oikein hyperbonus. Mitäs tää meinaa? Valitse suosikkisi hyperbonusvaihtoehdoista aloittaaksesi ilmaiskierroksesi saman. Ei valita näitä. Tää on siis bonusosto. Sitä ei voida tehdä, kun pelataan bonusrahalla. Mutta mistä me tuosta nyt alkuun ihan 10 testikierrosta pyörimään? Tappioraja, voitoraja, ei rajoituksia. Tuosta lähtee heti ensimmäisellä bonussymbolin ruudulle. Aha, toi revolveri näin mä avaan sitten noita. Come on, yksi revolveri vielä sinne. Ei, vielä. Ei. Se avaa näitä ruutuja täältä auki. Ei ne tiedä, pitääkö ne kaikki saada sitten jollain tapaa auki tuolta, että päästään bonuksiin, mutta nyt ne menee yksitellen sitten tässä pikkuhiljaa kiinni. Aha, tää on joku. Ei mennyt vielä kaikki kiinni. Toi yksi meni tuolta kiinni. Mä nyt oikein on vielä en oo päässyt tähän peliin kiinni niin hirveemmin. Bonus tässä, urbaanilegenda tässäkin pelissä. Ihan kauhean usein bonussymbolia ei ruudulla ole pyörinyt. Yksittäisiä bonussymboleita joo, mutta ei sen enempää. Hyvällä tahdilla tulee näitä revolvereita. Tää on selkeästi vähän futuristisemman lännen teeman pelejä. Hevosellakin on tollanen terästä palttoa päällä, vai onko kokonaan kyporkkihevonen ja toi revolverikin, mikä tässä ruudulle ilmestyy, niin sekin ampuu jonkin sortin lasersäteitä täällä. Toi olisi ainakin tuonne yläriviin asti auki jo. Aha! Ensimmäinen vähän isompi voitto, mutta kylläpä tää nyt sulattaakin tätä kassaa sitten taas tässä jonkin. Mitäs tapahtuu, kun vaihdetaan panasta pienemmälle, niin meneekö nuo? Joo, ne menee kaikki kiinni, eli €20 on pakko pelata vielä. Mä asetan tälle 25 pinniä vielä ja sitten vaihdetaan peliä. Jos ei tästä nyt mitään tuu näillä. Ettei nyt ihan koko balanssia sulateta. Tietenkin nähdään, että nää kaikki on auki täältä, kaikki ruudut.
oli ainakin niinku, siellä on enää kakkoslukema. Älä nyt sulata ihan kaikkea kuitenkin. Nyt se bonus. Keskimmäisessä olisi nyt ykkönen. Siihen tulee nyt revolveri, mitä se nyt tekee. Nyt se on ihan kokonaan ammuttu tyhjäksi. Ei vielä mitään hyötyä. Vähän toisaalta kiinnostelisi saada niin kuin nämä kaikki. Kaikki kimpolit tuolta ylhäältä auki. Eikä vieläkään tullut. Kerran tiisannut bonusta. Vai oliko jo toinen kerta? Saattoi olla, että siinä alkuvaiheella tiisas bonustakin, kun tuli niitä revolvereita ja bonussymboleita ruutuun. Ja noi on selkeästi vähän vaikeampia avata nämä ylemmät, kun ne vaatii 4 osumaa. Tuo pistoli ei tehnyt nyt mitään, kun siellä oli auki jo toi. Hyvä kerta. Hyperbonus. 3, 4 tai 5 skatteroitua laajennussymbolia. Ahaa, eli sit kun saadaan noi kaikki 3 revolveria taikka 5 revolveria, niin se aukaisee sellaista, että ne on oikeasti laajentunut noin riilit. Hyperspin-kierrokset 2-2. Kerää laajenevia symboleja jokaista saraketta kohti. Tässä on varmaan sitten potentiaalia, kun vaan saa nuo kaikki symbolit tyhjäksi. Bonussymboleilla saa vaan 8 ilmaiskierrosta 2-kertaisella panoksella ja silloin näin mä oon ne kiinni, ne, mitä ei ole ammuttu vielä rikki. Laajeneva symboli ilmaiskierrosten aikana tuo yhden lisäkierroksen. Okei. Okay. Wild-symboleita ei ole vielä nähty lainkaan, mutta ne on varmaan sitten niiden feature-hommien aikana. Seitsemän kertaa. 16807 tapaa voittaa sitten, kun päästään sinne mahdolliseen bonuspeliin. 40 mä pörittelen tätä. Mä ikinä tiedä, vaikka tässä nyt osuisi. Näistä ei kai. Täällä vähän lakailee tää ruutu ihan selkeästi. 2 kertaa tiisastaa ja 5 jättimaa. Tänään on peli tänne. Pari spinniä vielä. 2 riiliä tyhjänä olisi. Vaan tarvis niitä revolvereita saada se 3 siihen ruutuun. Nyt olisi hyvä paikka bonukselle, kun siellä on aika monta ruutua auki. En näy vielä vähän matkaa. Himo iski tähän peliin ihan selkeästi. 36 euroa oli sitten vaihdeta. Ai. Älä sulata kaikki. Ja sulatinkin, niin noin, nyt on viimeinen spinni. Koitetaan miljonääriboksi. Pistetään tähän pikkasen pienempi betti, niin ei sulateta tuota 36 euroa ihan kauhean hätäisellä tahdilla. Nyt vaan toivotaan, että ne bonus osuisi ja osuisi isolla voitolla. Mikäs tässä oli? 50 senttiä voisi olla ihan jees. Ja sitten otetaan uudestaan vähän paremmalla pärstävärkin sijoittelulla, taas oli toi pää tuossa suoraan salton päällä. Huomasin sen vasta tuossa, kun OBS ja sitten katsoin tarkemmin tuosta vierestä, niin sehän oli nuppi. Mutta nyt näkyy toi salto tuossa vieressä. 36 euroa oli se lähtösumma, mistä tähän lähdettiin. Ja ei se nyt paljon sulattanut. Ja äänethän ei siinä sitten kuulunut. Mä testasin senkin, että kuuluuko ne äänet. Poistin täältä nyt yhden filterin välistä, että josko se äänihomma nyt pikkasen parantuisi. Pistetään sinne pari 10 spinniä, se on 5 euroa. Ja tuosta lähdetään. Tää on kuitenkin muutaman kerran näyttänyt sitä miljonäärisymboliakin siinä. Taas tuli miljonäärisymboli. Kerran ollut jopa 2 ainakin niitä. Jos nyt 3 vaikka osuisi ruudulle kerran edes. One time. Hyviä täysiä riililinjoja tuli. Hyviä täysiä linjoja osu. 2 Se pitää tuota Real Rush 2 käydä
napsun opeilla pelailemassa seuraavaksi peliksi. Viimeinen 25 euroa vaikka laittaa sitten sinne. Toivoa sieltä jotain osumia. Ai, punainen timantti, kun olisi ollut tuolla lopussa, niin sehän olisi maksanut näillä kertoimilla aika hyvin. Eihän sillä tuu. Entäs tällä viimettellä? Ei osu silläkään mitään. Mennään täältä suoraan Rillrush kakkoseen. Hypätään tosta. Mikäli tää antaa hypätä sinne. Noin. 25.09. Nyt voittoa. Nyt voittoa. Ihan eikä euron petillä biittillä. 80 senttiä otetaan panokseksi ja 50 spinniä pistetään pyöriin. Katsotaan, riittääkö ne sinne asti. Ja Wildi! Oi, kun olisi tonne heittänyt Wildi, niin se olisi 5x jo maksanut toi. Tuo ei hyödytä vielä mitään, kun supertokenseita meillä on niin vähän siellä. Riispinni saatiin hyvässä vaiheessa. Ja hyvää vaiheessa tuo avaa noita lisää ruutuja. Wildeja saisi tulla nyt pikkasen enemmän kuin se yksi. Eihän niitä sitten tullut. Nyt tulee tyhjiä vaunuja. Hei, hetkinen! Mitäs tää nyt? Tyhjiä vaunuja vaan pyörii tuolla alakerrassa. Ei peli. Ei, tämä ei vetele. X15, juu. Come on, tyhjiä vaunuja pyörii. Ei oo selkeästikään samanlaista tuuria mulla tässä kuin napsulla. Joo, ei lähellekään samaa tuuria. Ei, ja väärä. Väärää väri. Noniin, X5:llä edes jotain 20 senttiä. Huima. Olisi voinut vierekkäin laittaa. Juu, toi olisi voinut vähän jopa maksaa, mutta ei. Hyvä. Päästään jatkoon vielä. Come on, nyt Tuurisen Wildin kanssa. Joo. Toi oli ihan hyvä. 3.52. Ja sit tulee tyhjät vaunuttaa. Aika paljon noita tyhjiä vaunuja. Hyvään väliin tuli riispinni. Come on! Bonukseen päästään. Pelaaja voittaa 8 free spins. Uhka pelataan silti. Se pelaa, joka ei pelkää. Juu, 24% mahdollisuus kuitenkin. Se on ihan hyvä. Eikä se mene sinne päinkä. Come on! Pysähdy! Yes. Aloitetaan. Super token sikkin nousi kyllä. Nyt. Se tuu uhka pelaaminen. Joo. Kerroin nousi heti saman tien kakkoseen. Kyllä. Oho, se on kolmonen jo. Jäi sit. Tulee näitä tyhjit tonne. Joo, big win. Kilpaa. Tästä tulee hyvin äkkiä mun uusi lempipeli tästä Rillrushista. Parikymppiä nyt sentään jo. Kuinka paljon tää nyt oikein mahtaa olla? 31 euroa. No ihan hyvä. Ja vielä spinneekin jäljellä, vaikka kuinka paljon. Kerroin nousee ja vaan vähän nyt tarvittaisi parempi. Taas tulee näitä tyhjiä rullia tuolla X5:llä. Meneekö nuo violetit päätyyn vai? Tää on 47 euroa. Täältä tuli hyvä nousu. X6. Ai, kun Wildia olisi ollut siellä. Kerroin nousee, mutta mitään ei osu. Oliko spinnejä enää jäljellä yhtään? Ei tietenkin. 2364, 47. 28, se oli ihan semi-jees jo. Uudestaan vaan heti perään. Paitsi että ai, kun eturivillä olisi ollut tuota ananaskuvioista. Mennään nämä spinnit loppuun ja vaihdetaan sen luultavammin peliin. Ihan samanlaista tuuria mulla ei ole tässä kuitenkaan kuin napsulla. 80 sentin panoksella 50x superspinneillä. Toi kun olisi ollut tuohon vihreeseen, niin sehän olisi maksanut tuokin ihan hyvin.
Vielä pari voittoa. 4 voittoa tarvitaan tämän jälkeen vielä. Ei hyödytä tuo. Respinni meni nyt turhaan, kun saatiin. Ei, ja mitä Wildit, miksi te hyppäätte sinne? Nyt siihen. No niin, nyt loppuu. No tuo oli hyvä. Kerrankin onnistuu vaunulta tulevan symbolin kanssa. Edes jotenkin. Kakkosriilille ei ikinä. Nämä on kyllä niin mua vastaan nämä vaunut. No nyt on pakko tulla voitto. Kolmosriilille ei. Ei. Ja vielä kerran ei. Tyhjiä vaunuja vaan. Yhtä mitta. Ja sit kun niistä jotain sattuu osuu, niin se hyppää kyllä ihan mihin sattuu. Kuten toikin Wildi tuolla. Se oli hieno paikka. Hypätkää Wildi tonne nurkkaan. Nostamme bettiä. 30, 2 spinniä eurolla. Eiköhän se nyt ollut siinä sitten tätä peliä. Ei vaan osu mikään tuolta. Lumimyrskytoiminto. 9000 kertainen lumimiesvoitto. No. €70 betti. No se kuulostaa ihan hyvältä. Pyöritellään manuaalispinneillä tässä nyt muuta. Kiivetään sinne Himalajan vuorelle jete ja kattoon. Siellähän ne jetit varmaan asuu kaikki. Jeti urbaani legenda. No se on ainakin urbaani legenda. Voitotkin näyttää olevan vähän urbaani legendoja tässä pelissä. Ei sitten niinku minkäännäköistä osumaa tullut. 2 euroa 10 senttiä sieltä nyt osu sitten. En tiedä mikä sieltä osu, mutta jotain osu. Oi. Jaani jetit tulee. Joo. €40 tuplate panos. Taas osuu jetit 3:lla. Ässätkin osu siinä. 3:50 johaa tää nyt hurjaksi heittäytyy kun alkoi maksamaan. Äänimaailma on todellakin nauhoitettu jossain. Kuusofakain. No, telttoja on vaikka kuinka paljon. Äänimaailma on tosiaan nauhoitettu jossain Himalava huipulla jääkalikoita napsutelle. 4,55. Ollaan lähtösummassa. Ei huono. Ja noin karvanen päälaki näkyy, mutta ei riitä, kun ei se osunut ruudulla. Oi, osuu freespinssi. Jaaha. You won. 8 freespins. Lumimyrsky toiminnolla. Eli muuttaa häviävän pyöräytyksen voitoksi. Jaha. Tämähän on ihan mielenkiintoinen sitten. Katsotaanpa, mitä jetit saavat aikaiseksi. Meinaako nää sitten retriggeriä tähän heti kärkeen lyödä vai? Ei. 2 freespinssi-symbolilla ei saada mitään aikaiseksi. Veikka Gustafssoni vuorikiipeilijä sinne osu ruudulle. Pitikö tässä olla joku erikoistoimintokin vielä? Tällä tahdella se kuitenkin tota freespinssymbolia tähän lätkii aina silloin tällä. No nyt! Se on mielenkiintoisen näköistä mitä tapahtuu. No jetit menee päätyy, sehän on 9,80. Jaa. Ei se ton enempää maksanut sitten. Hyvä! Pikku muutos tapahtui, any case. Viimeinen spinni. Ei osu mieltä. Eli se vaatii sen 3 jetiä, niin se tekee sen uudelleen pyöräytystoimin. Ei se nyt ihan vakuuttanut tämä kuitenkaan vielä. Jos sattuu jetejä vaan ruudulle osumaan, niin sitten saa Featuresta jotain voittojakin mahdollisesti. Ne on siellä vielä. Tonne tarvii 2 revolveria ja tonne tarvii 4 revolveria osumaan. Nyt! Come on, peli! Ei!
Jommalle kummalle puolelle, vasen oikee, vasen oikee, voit päättää. Ei, ei vieläkö. Tää vaikuttaa vähän niinku lakaavalta pelitä, mutta ei se haittaa, jos se bonus osuu. Vaikka lakaileekin, niin no nyt on! Nytkö on! 8 ilmaiskierrosta. Räjäytä kerryttäjät ja saa käyttöösi ekstra kierroksia. Kerryttäjät. Kerää laajenevia symboleja laajentaaksesi sarakkeita. Ne on nyt täynnä sit kaikki, jaha. No siitä vaan tollain pikku kärvähdys heti alkuun. Juu juu, 32 euroa heti ekalla bonus spinnille. Tämähän osoittautuu ihan hyväksi. No niin, sitten saadaan edes yksi ilmaiskerros lisää. Nyt on potentiaaliakin enemmän. Tuohon väliin, kun olisi taas tullut toi Pekko Spile, mikäli aukan nimeltään. No joo joo, lisää kierroksia vaan. Viidellä spinnillä. Edelleen viidellä spinnillä jatketaan tämän kierroksen jälkeen. No, tämähän on tällä tullella, että se hakkaa näitä kierroksia lisää koko ajan. Nyt sitä punaista ukkoa. Come on, sieltä tulee taas isompi voitto, kyllä. Tähän nostaa saldon ihan hyvin. Nyt ollaan jo 46 euroa. No Wildi tuli tonne. Ei hyödyttänyt mitään. Ekaa kertaa näki nyt Wildia. Sillain se meni, että bonuspelissä niitä näkee niitä Wildia. Nyt vaatii kyllä aika ihmeitä, että saatais nuo laajenee lisää. Siis tää on koko peli voitto, melkein 50. Come on, ja taas tulee vähän isompi. On se nyt yli 50 jo. Euro 20 kertaa 16 euroa tosta. Ihan isompaakin voittoon oli varmaan mahdollisuus, mutta onhan tää nyt hyvä. Kiusaa kaikkia sanoa, että semi-decent. 76 euroa, nyt mennään tässä nyt muutama spinni, sit vielä, että saatais nuo tuolta pois. 25 pinniä sinne vaan. Let's go! Uutta bonusta kehe. Ei vaan nyt mä haluaisin nähdä sen, että tulee 3 revolveria. Se toimintokin olisi kiva nähdä. No nyt. Joo joo, aika hyvän näköinen ruutu olisi tässä tuloillaan jo. Joo joo, joo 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 joo. Eka kerran näki peruspelissäkin Wildi. Nelosriili olisi nyt sit se ongelmakohta. Onko kauaa? Oi oi oi, yhtä ylemmäs. Please revolverit, osukaa. Tohon 5 kertaa revolveri tähän nelosriilille. Niin saadaan tuo tyhjäksi. En tiedä, onko se peruspelissä sitten jotain bonusperin paikkaa, jos saadaan tääkin tyhjäksi. Mut katsotaan, jos sellainen tuuri kävisi. Uusi bonus olisi hyvä. Ei, nyt on yhtä vajaa tuo jo. Come on, joo. 3 osumaa enää tonne. Peli pitää balanssia aika hyvin. Tuo punainen ukko maksaa kyllä ihan piru hienosti täällä. Ei tullut edes tiisausta noista, kun tuli 2 bonussymbolia. Väärässä kohdassa revolveri. Mutta jos niitä nyt puskis sen 3 ruudulle, niin se olisi kiva nähdä. Laitetaan uudet spinnit pyöriin tähän kohtaan. Come on! Helppo! Ei oo. Ei ole missään tapauksessa helppo. Joo, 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 sieltä tulee taas joku sopiva pikku. Yli 10. 16 tekee. 3. revolveri, come on! Tosta näkee vähän tiisaa tota tuolta, että mitä sieltä on tulossa. Se jäi tohon. Tohon jäi revolveri. Ja tuo nyt pitäisi olla jo kunnon kärvähdys. Olihan se. Jaaha. Sellainen kiva pikku osuma. Se 96. Saadaan pyöritellä tässä vielä hetki näin. Mä saadaan nuo revolverit tänne. Ei. 2 revolverilla ei. Ei oteta vastaan kahta, otetaan 3 revolveria vastaan nyt. Piu, piu. Ja
Kyllä, Hyperspins! No niin! Ja sitten varmaan voitot jää jokin todella pieneen. Onko on punaista ukkoa aina siellä ruudulla vakaa kuinka paljon taas? 127 EG-saldo. Hyperspinneillä olisi voinut vähän enemmänkin maksaa, mutta ihan hyvä saldon pikku nosto. Ja nyt joutuu nämä sitten keräilemään niitä uudestaan, niin ei me enää kyllä. Tulipa hommat tuonne, kun hyperspinnit ja bonus tästä nähtyä, niin tää oli ihan hyvä. Nyt mennään tuttuun ja turvalliseen peliin. Mennään hakemaan Rise of Merlinistä se bonus. Tässä ei sitä kauhean usein ole tullut, mutta josko nyt olisi se tuuri kääntymään päin. Monta striimikertaa mä oon vetänyt tähän niin kuin sellaisten 50-100 spinniä, ei ole tullut bonusta. Josko nyt 2 € betti, antaa mennä 2 € betti. 75 spinniä, 140 on nyt tällä hetkellä saldo, siitä lähtee. Ai niin, piti klikkailla se tuohon asti. Mulla on tapana aina, että saa tämän pikapelihomman klikattua, että saa pikaklikkiä tehtyä pari kertaa, jos näyttää siltä, että ei hyvältä näytä. Mä en tiedä, mikä siinä on tullut joku taikausko vaan, että sen pitäisi muka vaikuttaa johonkin. Eihän sen oikeasti vaikuta mihinkään, mutta omia uskomuksia. Sama kuin heitetään suolaa yli vasemman olkapään, että vältytään epäonnelta. Jos olisi suolaa, niin mä heittäisin koko purkin yli vasemman olkapään. Vanhan kansan uskomuksia. Joo, ihan hyvää linjan alkua. Marssirivistöön pöllöltä. Ässääkin ihan hyvää linjan alkua siitä. 6 € maksoi enemmän jopa kuin nuo pöllöt. Nyt vaan Merlinistä sellainen 5 linja, johon striimin aikana otettiin ensimmäistä kertaa mun kasino historiassani toi seikkailijalinja podissa, niin olisahan se Merlinissäkin Merlinin linja ihan hyvä tähän videolle ottaa. Mutta pöllöistä melkein tuli se 5 linja. Ei se saldo tosta sula kuitenkaan. Ihan kauheeta tahtia. Bonus! 2 € bonus! Oho! Nyt joku sitten sellainen oikein hyvä symboli ja ruutu täyteen sitä. No, kyllä nyt kymppiäkin otetaan ruutu täyteen, mutta ainakin kerran voisi re-triggerinkin antaa mielellään. Kiitos! Kasinojumalat, olkaa puolellani. Olomme. Vähän oli vielä ruudun täytöltä vajaavuutta, mutta vähän on vieläkin reenattavaa tällä pelillä. Joko 3 noita sinistä palloa, taikka sitten ruutu täyteen kymppiä. No 4 on jo ihan hyvä, kyllä sillä nyt saadaan rahoja pelikassaan lisää. Kolme spinniä aikaa vielä. No 4 taas. Ja 1 fullaini tän kanssa. Eipäs kun se, niin eihän, ei, come on, re-trigger, siihen niin, viimeisellä spinnillä. Ei. No 620 kertaa 0,20. Pow! 124, otetaan se sinne saldolle ja 50 spinniä. Heti tuli ennustuspallo ruudulle. Uudet. Merlin ja 50 pöllöä ruudussa. 5 pinniä vielä, 150. Ja siitä lähti viimeinen Merlin spinni. Tosta vaan tuolta tyhjennetään toi ja spinnaillaan manuaalisesti nää loput.
myrskytoiminto. Juu. Joo. Hyvin paikkoihin ne vaihti. Lisää vaan. Kakkos, kolmas riili, nelos riili, vitos riili, kutos riili. Mitä? Ja sit se myrskytoiminto tulee ja ne ei osu mihinkään. Come on. Melkoinen tiisaaja. Se on nyt tehtävä rohkea veto ja nostetaan betti. 3 eurolla loppu. Kompassia ruudulle nyt jo. Come on. Ei kuuntele minua, kompassia. Miksi ne kompassit välttelee? Oli kyllä... No tämäkin oli jo jotain, 70. Vähän reilu 70, pikkasen reilu 70, 147 euroa. Kelpaa! Kuinka se nousi taas tuo salto tonne 160 paremmalle puolelle? Sieltä vaan tollaan ihan yhtäkkiä. Näin se vaan menee. Relax Gamingilta seuraava monitreeni, josko tästä sen bonuksen sitten saisi? Bonus ja tommonen samanlainen ruutu, mikä tossa on, niin sehän olisi aika cool. Satanen on kassaa. Mennään euron bet... Eipä mennä kuin 2,5 euron betillä ja... 50 automaattispinniä. Katsotaan, antaako se niin vato pyörittää. No siinä on heti tollanen hyvä. Heti tommonen pikku. Ehkä se antaa just se 50 pyörittää tällä menolla. No joo, näin mä antaa. Kyllä, selkeesti. Joskus kannattaa vaan pistää se betti sinne. 80 tuolta. Kyllä me saatiin toi 50 spinniä tällä 2,5 eurolla pyöritetty. Joo. Nyt vielä niitä... Ai kun tonne olis vielä tuo bandiittokaveri osunut tänne 4. riidille. Näitä bonussymboleita nyt pitäis vaan enemmän osua. Taikka sitten ruutu täyteen tuota priimaa. Don't take all my money! Please! I'm an innocent man! Noni, nyt! Ding! Kyllä! Osu! Oi! Nyt! Mulla ei ole mitään kärryä, että mikä näistä on paras, mutta... Ekaa kertaa tyyliin ikinä pääsen tässä ponariin, niin... No joo, hyvännäköistä. Ja nyt niitä tarvitsi niitä... Mun mielestä niitä henkilösymboleita tulla. Joo. X2, okei. Ei tää nyt vielä paljon. Lisää niitä. Nyt tarvitaan lisää noita... Bandiittoja. Desperados, hit me. Desperados, come on. Ei. Joo, ole iso. X6, joo, tää maksaa jo. Se suurensi koko ruutua. Vielä vaan. No yksi edes tuli tonne. Yksi tämmönen, mikä kertoo ne kaikki, niin sellainen olisi vielä ihan jees. Come on. Näytä potentiaalis, please. Come on. 32x. Noniin, jes! Ei, no! Nostaa sen voiton määrän joo johonkin vielä. 43x. 2,5. Joo. 3x, okei. Ruutu täyteen nyt. Joo. Helppoa. Kerätään. Bandiittoja nyt. Tommonen vielä kerran. Viimeinen spinni. Älä ole viimeinen spinni. Ei voi olla. Olihan se. 47x. 117. Kyllähän tässäkin pelissä se oma potentiaali se on. Myönnetään. Seikkailijalinjan metsästys. Euro, kun 2 euroa petti, 129, 100 spinniä. Katsotaan, antaako se pyöritellä niin paljon.
No selkeästi. Selkeästi ehkä saadaan pyöriteltyä niin paljon bonus ja nyt sellainen maksava symboli, jota nyt sitten Merlinissä ei tullut ruutu täyteen kertaakaan, niin tulisiko tässä? Nyt jos tulee ruutu täyteen, niin mä voin sanoa, että hip hip hurraa, vaikka jotain sinne suuntaan. Joo. Kolme. Jaha, tää jo maksaakin jotain. Se on jo 100x tästä pelistä. Toisen kerran vielä kolme, please. Kaksi. Vähän alkoi kylmät väreet tuolla selkäpuolella painamaan. Vielä viimeinen spinni, please. Ollaan tyytyväisiä. Ollaan tyytyväisiä tähän kyllä. 100x, 238 euroa. Kyllä nää vaan nostaa tota saldoa täältä ihan hyvällä tarjolla. Ja nyt tulee koira symboli. Ennustan sen siitä, koska tota koira on ollut tässä aika hyvin ruudulla ennen näitä spinne. No ei ollut koira, mutta ei jässäkään huono symboli ole, jos vaan osuu. Jos vaan osuu, niin tässä on huono symboli. Tässä on todella huono symboli, jos se ei nyt kertaakaan osu oikeesti. Hei. Ehkä tosissaan. Olihan se tosissaan. Aika. No äskösen seikkailijan jälkeen surkee. Surkee 17 euroa sieltä. Nois. Lisää. Hyvä paikka epävakaudelle pätkettä. Tohon oransseille putot. No putoshan ne siihen. Oi. Luhistuminen tulee tuhoa sitten. Kaikki wildin poikaset pois välistä. Sinne tulee kaksi wildia lisää. Puske nyt sinne karkaanakin vaan jo kertaalle. Wildin viilto, kun on kaksi wildia jo. Ei ihan. Keltainen viilto. Ei ihan riittänyt tonne kolmanteen reaktioon asti. Oranssi kerran. Pikkuruskeet kerran. Wildeja kaksi. Pikkuruskeet sieltä kerran vielä. Ja olis vaatinut aika paljon tuuria, että olis tullut tonne yläkertaan näitä pikkukeltaisia, jotka olis tuonut wildeja lisää. Nyt siihen. Pitänyt käydä parempi tuuri, että olisi tullut noille pikkuvioleteille. Neljä wildia. Sen ne sijoittuu. Sijoittu pikkuvihreille ihan hyvin. Tonne tulee kaksi wildia lisää. Ja meni just hyppäs sillä, että isot vihreät on pois käytöstä. Viilto. Oi, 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 joo, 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 joo. Wildiviilto. Tuhoaminen. Tuhistuminen. No joo, joo, onhan siellä aika hyvät mähinät noitten wildien kerran. Hauskan näköistä ruutua. Älä nyt trolla. Suuri vaara, että se trollaa vielä. Ei trollannut, karka ulos. Pinkit lähti. Mutta siellä on meillä nyt karka. No sinisiä siinä on. Edes jonkin verran. 14 kappaletta. Vielä on paikka, jos tulee pinkkejä lisää. Oransseille on siinä iso paikka ja on voinut mennä tohon toinen. Tää nyt maksaa edes. Pikkukarkat pelastaa. Pikkukarkat ei pelasta. 50x. Ihan! Isompaan oli.
Isompaan oli chanssit. 180. On tää hyvä, mutta 2 euron panoksella 50x. Tulee wildeja. No joo joo, saadaan nuo osumaan tuolta. Saadaan vielä isot vihreät osuu kerran. Viilto tulossa. Pikku vihreä viilto. Ei saada kuin 2 wildia sinne, mutta keltaiset saadaan sitten ja orasit osumaan. Vihreätä tonne. Ei. No osuu ne nyt tän jälkeen. Hyvältä näyttää, hyvää buildia. Hyvää buildia kyllä päällä. 2 muutosta. Pikku keltaiset, pinkki. No sinistä on siinä melkoinen läjä, joo. Ja nyt lähtee wildit pois tuolta alhaalta. Ikävä kyllä. Karkaa. Metsästetään ja karka tuloo pihalle ja... Nyt. Muutoksella pinkkiä. Ei, sieltä lähtee oranssi. Nyt on isoille oranssille. Nyt on isoille sinisille kyllä paikka. Tohon noin. Ei kun niin täällä on vielä viiltokin. Pinkki! Ei oo enää niin kauhean isoilla, mutta pinkeille tohon. Siihen. No. 12 pinkkiäkö toi nyt vaan on. 150. Yksi alemmas niin oltais saatu siniset isommin. Ja yksi ylemmäs toi niin oltais saatu siniset isommin. Pikkukarkat. Melkein 100x. Decent. Really decent. Erittäin decentti. 1055 oli kierrätettävää nyt. Ollaan aika hyvällä tahdilla puskemassa kohti kierrätyksen läpimeno. Ja jos nyt ei sitten ala pikkuhiljaa 2 euron petillä voittoja tulee, niin voi heittää kyllä hyvästit sille, että kierrätys menee läpi. Ei sitä paljon olisi jäljellä, ihan hyvin mennyt siihen nähden, mutta on sitä kuitenkin niin paljon, että pitäisi nyt alkaa voittoja, tulee 100 spinniä. Primal Megaways. Tuosta veisi, 960. Taas on meikäläisen pärstävärkki tuossa bonuksen, taikka tuon saldon yläpuolella. Mä kurkin täältä nyt vaan. No niin, siirrän itseni tähän, niin nyt näkyy saldokin tuossa vieressä. Näkyy molemmilla puolin betti ja saldo. Voittoja peli. Please. Mammutit päätyy, vai mikä tää on? Kai se mammutti. Bonussymboleita tietenkin myöskin. Ehkä olisi kiva saada päätyyn asti. Mikä ihme rumpu? Kikkailu. Ei. Mikä ihme rumpukikkailu äsken tuli, kun tuli mammuttia toi eka riidi täyteen. Eikä ollut tiikeri merkkinä. Tietenkään liekki toiminto taas trollas. Ei trollannu enää. Meni päätyy. Soita sitä rumpua, juman kautta. Sehän meni päätyy. Tähän on ihan kiva. Hihahaha.
Ei trollannu enää, joo ei. Ei sitten sinne päinkään ollut trolle. Nyt voi sanoa muuten, että kierrätys menee muuten läpi. 600 jätä. Din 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 din. Mä ajattelin, että tota olisi pitänyt tulla. Mutta onneksi tuli mammutti. Ehkä toi mammutti nyt oli huomattavasti parempi siinä kuin oli tähän. Viimeinen spinni tätä peliä. 600 hyvä vaihtaa. Sieltähän on nähtävästi kotiutustakin tulossa. 145 euroa kierrätettävää. Ja sit luultavammin joutuu taas siirtää tätä pärstävärkkiä, sillä laitoin Rise of Olympuksen viimetteksi peliksi. 2 euron petillä. Miksipä ei. Joo, siirretään taas vähän pärstävärkkiä tänne syrjempään. Noin. 2 euroa bettiä. 75 pinniä. Ja sen jälkeen pitäisi olla kierrätys suoritettuna ja kotiutustakin tulee jonkin verran. Mikäli tästä nyt vaikka pikku bonus vielä ja voitot sen kautta. Come on, Hades. Mä tiedän, että sä pystyt tekemään meille vielä Brat of Olympuksen tänne. Joo, siniset siitä nyt. Ja jumala. Ja ei tietenkään. Ei riitä. Parempaan suuntaan jo kuitenkin. Missä mielessä parempi suunta, kun ei vieläkään tullut bonusta. Tai brathia siis. Come on, yksi brathi. Please. 75 pinniä eikä yhtään brathia. Ei voi olla todellista. Poseidon. Voi olla todellista. €4.10. Aika huonot spinnit sit kuitenkin. Nyt riittää. Ei riitä vieläkään. Vai riittääkö sit kuitenkin, kun tässä nää nyt kompottaa tossa? Riittäähän se. Vihdoin ja viimein se bratti. Nyt sitten tällä bonuksella sieltä se 300 X, niin saadaan hemmetin hyvä kotiutusaika. Harvu. Ei. Tonne 2 mailia. Ei. Colossal Zeus. No. On se nyt melkein 500 kotiutus kuitenkin. Kerran antoi brathi, niin pitää olla tyytyväinen. 3 spinniä vielä ja 480 euroa saldoksi. Tosta 60 sentin spinni. 485 euroa 3 senttiä. Kuten taas näkee, ei aktiivisia bonuksia enää. Ihan hyvä kierrättely tuli. Lähtiin 60 kattoon, että millainen kasino tää Kasmio oikein on, ja ei voi kai muuta sanoa kuin, että minä ainakin tykkäsin. Kiitoksia, kun katsoitte tämän videon. Painakaa kanava tilaukseen, mikäli se ei ole, ja pistäkää peukkua tälle videolle, jos tykkäsitte. Nähdään striimien parissa. Se on, morjesta!